Tervetuloa uuden Muumivideon pariin ja nyt Viidakko-trilogian kolmas päättävä osa Muumipeikko pelastaa tiikerit, joka on jakson nimenä vähän hämmentävä, koska Joo. se pelastaa nyt kaikki viidakon eläimet eikä pelkästään tiikerit. Mutta anyway, tämä jakso jatkuu siitä, mihin edellinen osa jäi, eli käärme on kintereillä ja Muumipeikko ja niiskuneet on menossa laivaa kohti. Ja siellä laivassa heitä luullaan virtaivoiksi. Siis todella rasistimaista meininkiä. Joo, nämä eläintarhan miehet on todella rasistisia. Joo, että niinku eivät kuuntele ja sellaista. Ei kuuntele, koska muumit näyttää niiden silmissä niin virtahevoilta, vaikka ne ihan täysin puhdasverisiltä virtahevoilta näytäkään. Niin. Millainen virtahepo kävelee kahdella jalalla? Niin, no, näyttelee, että ne on oppinut tavoille. No joo. Kävelee ihan Madagaskarin Gloriakin kahdella jalalla. Niin, että... mutta se on vähän eri juttu. Niin. Mutta niin kuin, anyway, tästä virtahepo-asiasta saadaan revittyä pitkin jaksoa ihan helvetin hyvää läppää. Joo. Ja... Tämä on niin kuin aivan huippujakso. Ne pelastaa tuota käärmeen ja... Käärme sitten tuodaan tänne viidakkoon myös elelemään, jossa Muumipeikko ja tuo niiskuneiti sitten kertoo Muumipapalle ja mammalle, että heitä kutsuttiin virtahevoiksi ja pappa vaan silleen, kuinka törkeä, tämä on pyhäin häväistystä. Me ollaan muumeja. Niin. Kirjoittaako virtahepo muka muistelmia? Niin kuin aivan loistosetti oikeasti Muumipapalta tulee tässä siis. Joo. Ihan parasta settiä. Haisoli on hyvin hämmentyneenä siitä, että hän oli laittanut tiikeritkin jahtaamaan muumeja. Ja silti tiikerit vaan sanoi, että me halutaan kissan ruokaa. Niistä on tullut semmosia lepposia eläimiä eläintarhassa, että he mielellään syövät kissan ruokaa. Heillä oli ehkä hieman semmoset isot puheet, että vois nyt kokeilla vähän saalistaa, mutta... Joo, mutta... Mutta kyllä varmaan ne on joskus saalistanut, koska mistä muuten se repliikki tiedät, että vatsasi menee sekaisin hemuleista tulee. Niin, niin, mutta... Niin tuossa myös sanoi, että, niinku, että olet ollut niinku, että olet koko ikänsä eläintarhassa. Niin. Että vähän niinku... Satoi ehkä joku käännösvirhe tai jotakin sellaista. Tai sitten eläintarhan miehet ovat syöttäneet niille välillä hemuleita. Oh my god! Mikä julma paljastus. Ne ovatkin oikeasti hirviöitä, ne eläintarhan miehet. Oikeita hirviöitä. Psykopaatteja. Mut joo, se on aivan loistavaa settiä, kun tai eläintarhan miehet saapuvat tänne muumitaloon. Ja sitten nämä kaikki eläimet piilotetaan sitten taloon, toi käärme laitetaan savupiippuun ja... No on silleen, että siellä on pyyttoni. Ei, siskon tyttöni tykkää leikkiä savupiipussa. Hän viihtyy siellä. Joo. Ja sit se eläintarhan mies on vaan silleen, että hei, mutta tehän näytätte ihan siltä virtaivoa. Että minä en ole virtapa, minä olen muumi. Niin. Rupee suuttumaan heti ja sitten ne niin kuin meinaa ängetä sinne taloon, että nyt mennään, murtaudutaan taloon ja... Että häiritsette kotirauhaani. Niin vitsi, että se sanoo sen, että häiritsette kotirauhaani. Voi vittu, mikä äänenpaino. Saatte katua! Vai, että mikä äänenpaino siis muumipapalta. Siis oikeasti se oli niin badass momentti, että miten se niin kuin oli heitä vastaa. Että... Oli siis ihan loistavaa niin kuin revitystä. Siis siinä tuntui viha. Oikeesti. Mä vaan rakastan muumipappaa. Se on bossi. Se on boss. Se on ite man. Että muumipappa on hyvä esimerkki, millaista on olla mies. Kyllä, se on miehinen mies. äijä. Joo. Mut se onkin outoa, että ne on lukinut vaan sen toisen oven, sen etuoven. Ja... takaovi, ne ei ole laittanut siihen mitään. Niin. Ja silti ne kaikki yrittää tunkeutua siitä etuovesta läpi. Niin. Eikö vähän niin kuin loogisempaa olisi niin kuin yrittää tulla murtautua sinne taloon sekä etu- että takaovesta? Niin.
mistä ne päätteli ylipäänsä ne muumit, että Telia tää vaataa yksi ovi, että ne varmasti tulee just tästä. Onko se joku saakelin etiketti, että pakko murtautua aina etuovesta? Ehkä. Tai jos jostakin sisään mennään, niin se on pakko olla etuovi. En sit tiedä, mutta... No, Myy on hakenut onneksi poliisimestarin hätiin ja... poliisimestari tulee sitten ihan hemmetin vihaseksi, kun... Niiden puheessa ei ole enää mitään järkeä, kun Pyytton ei ole enää savupiipussa. Savupiipussa ja sitten tota... Sitten ne eläintarhan miehet väittää muumeja virtahivoiksi. Hevoiksi. Niin, virtahevoiksi. Mikä se, miten se nyt sanotaan? Virtahepo. Mut mikä on se käännös siitä? Virtahevoiksi, hepoiksi. Niin, mä en tiedä. Suomen kieli on vaikea kieli. Mut se menee sitten hyvä, kun se alkaa laskemaan. Laskemaan sitten ja leipä läpi kiinni ja häivy. 9,5 minuuttia. Lähdetään pois! Ja sitten ne vaan juoksi karkuun ja sitten poliisimestari vaan jahtasi niitä. Jeps. Että älkää ikinä tulko takaisin! Ihan bangeri kohta. Mun mielestä ehkä koko hauskin kohta, niin kun tässä koko viidakkotrilogiassa toi piiritystilanne. Mä ite nautin siitä tosi paljon. Joo. Se oli paras huumoria. Sitten tää loppuu vähän semmoses niinku vähän rauhallisemmin tää jakso. Mut mun täytyy niinku, mä oon ihmetellyt sitä jo penskasta asti, että kun ne sytyttää sen viidakon tulee, niin se näyttää ihan siltä, kun ne olis itse sen tulipalon keskellä. Mitä helvettiä? No nehän oli silleen niinku periaatteessa. Niin, ne oli luultavasti siellä viidakon keskellä siis. Ensinnäkin, miten ne voi muka, ettei muka muumitalo palaisi tuossa niin, rytäkässä? Sitten mä juuri mietin, että miten ihmeessä se on niinku, että muumitalo ei pala poroksi. Niin, koska se on tosi lähellä niitä kaikkia kasvistoja ja puita ja niin ihan mahdollisesti sekin olisi voinut palaa poroksi. Mutta niinku kaikista hämmentänyt on se, että tuollainen tulipalo synnyttää niinku häkää ja kaikkea. Että jos ne on niinku keskellä tulipaloa jossain helvetin viidakossa lämmittelemässä, niin luulisin, että ne kuolis sinne. Niin. Kaikista oudonta on se, että Hemmuli on vittu keskellä tulipaloa vielä nappaamassa kasveja. Jep. Otetaan tämä ennen kuin ehtii palaa, niin mä vielä kerään. Joo, se kuollut muuta. Lihansyöjäkasvi. Ai, ottiko muka kuolleen lihansyöjäkasvi? Joo. Ottiko oikeesti? Otti. Ai joo, mitä helvettiä. Ei se mun mielestä kyllä kuollut lihansyöjäkasvi ollut. No sillä oli kyllä ne silmät. Ai joo. Joo. Mitä helvettiä? Olikin silleen mienäisen. Aa, mä en kyllä mitään semmoista huomannut. Mut ehkä. Jos mikäli näin nyt oli, niin kertokaa te, jotka olette nähneet tässä. Minä en ainakaan muista, että olisin koskaan nähnyt siinä lihansyöjäkasvia, mutta... Laskiks ne sit mukaan ennen tuota tulipaloa ne lihansyöjäkasvit vapaaksi, että nekin palaa mukana? Varmaan. Niin, koska eihän nyt varmaan niitä sinne mettää, että... Voin kuvitella vaan, että laskee sieltä, että tulkaa nyt, saatte syödä meidät, ja sitten pappa liekin heittimen kanssa. Siitä saatte. Kosto elää, kun yritette syödä minut. Ai että... Olisi kyllä läppä ollut, mutta en sitten tiedä, mitä oikeasti niille lihansyöjäkasveille tapahtui, mutta jos ei ne kuollut siinä tulipalossa, niin sitten ne varmaan kuihtui siellä kellarissa kylmyyteen tai jotain. Sekin voi olla. Joka tapauksessa ne kuoli, mikä on surullista. Olivat eläviä olentoja. Mutta ne olisivat syöneet meidät. Ja ne oli harvinaisia, eli ne oli käytännössä uhanalaisia. Muumiperhe tappoi uhanalaisia eläimiä. Se on vähän rikos. No niin joo. Että aikamoisia rikollisia nuo muumitkin ovat. Hirveitä rikollisia. Niiden olisi pitänyt viedä noin lihansyöjäkasvit eläintarhaan.
Niistä olisi tullut varmaan niinku ensi kesän suuri hitti. Joo. Kaikille eläintarhan kävijöille. Mm. Olisi kannattanut niin tehdä. Mut joo, tää loppuu tosi semmoisesti rauhallisesti, kun syksy saapuu ja tota, muumit vie eläimet takaisin eläintarhaa. Heidätkin sinne suljetaan. Ja jostain syystä heidän häkissä on jääkaappi. Siis mikä on oikeasti todella outoa? Mikä takia siellä on jääkaappi? Niin jos heitä ajatellaan niinku virtahevoina, niin ei siellä pitäisi olla jääkaappia ja sitten kylmiä juomia. Niin, ja mä en edes tiennyt, että muumilaakso on jääkaappeja. Mm. Mutta toi nyt ei olekaan muumilaakso enää, toi niinku niin, ulkopuolinen. Niin, kun se saattaa olla, että muumilaakso on vähän niinku sellaista niinku maatilaseutua, niinku, mikä ei ole niin kehittynyt tää aluetta. Joo, ja sitten se eläintarha on ennäs jossain niinku kaupungissa. Joo, jossakin kaupungin alueella. Mm. Et siellä on sitten niinku enemmän kehitystä, sieltä löytyy jääkaapit ja muitakin kodinkoneita. Joo. Mutta ainakaan se ei hämmentänyt, kyllä noin muumit tietää jääkaapin, koska ne ei ihmetellyt sitä. Niin, että minkäslainen härväke tämä on? Se taitaa olla blablabla. Ne tietää se, mutta ne ei halua mitään tommosia erikoisuuksia niiden kotiin, koska no, ei niillä olisi edes niinku virtaa pitää niitä. Niin. Koska niillä ei ole sähköä. Niin, joo, ja sellainen vetäminen maksaa hirveästi. Jep, maksaa, että ehkä sekin on joku taloussäästö, koska ei noin muumit varmaan tienaa hirveän paljon rahaa. Niin. Ei niillä ole varaa maksaa sähkölaskua, niin sen takia niillä ei mitään sähkövesteitä. Tai kun muumipappa rakensi ton talon, niin se ei rakentanut siihen mitään niin kuin tämmösiä niin kuin pistokkeita. Ei suunnitellut taloon yhtään niin kuin tämmöistä sähkön kuljetusta. Niin. Niin se varmaan ostautui niin kuin tämmöisen säästöjutuksi. Olisihan ne voinut kehitellä jonkun oman tuulivoiman sinne. Niin. Tai sinne jokeen laittaa jonkun semmoisen, joka pyörittäisi niille vähän. Joo, se on virtaa. Pieni vesipyörä. Niin. Joo. Olisi voinut semmoisen vaikka suunnitella, mutta ei noin muumit tarvi mitään. Ei ne halua mitään sähköä. Niin. Nei, semmoisilla tee mitään, mutta no, sitten onneksi muumit luokitellaan sitten muumeiksi, kun pikkumyy nuuskamukkuna ja hemuli on mennyt jollekin helvetin tiedeinstituutin presidentille. Ja saanut sieltä helvetti soikoon kirjeen, että missä lukee, että he ovat muumeja eivätkä virtahipoja. Oikeasti ne tarvii jonkun helvetin tiedepresidentin apua niin kuin selvittämään, että ovatko nämä muumeja vai virtahepoja? Siis oikeesti, mitä vittua? Eivät ole puhdasrotusia, mutta ei se haittaa, ei ihmiset erota. Joko kaikki eläintarhan miehet ja nää on joko tosi tyhmiä tai tosi rasisteja. Että ne ovat vaan halunneet laittaa virtahevon näköiset. Jos joku niin kun rotu näyttää eläimeltä, niin se kuuluu eläintarhaan. Mikä on todella rasistista. Jep. Että ei ihme, toi muumilaakso on hyvin rasistinen maa, kun tarvitaan jonkun helvetin tiedeprofessorin jotkut saatanan kirjeet, että pääsee häkistä pois. Et on se aika kova homma. Joo. Mut joo, tää on hieno case close niinku tälle viidakkotrilogialle. Mä pidin tosi paljon tästä niinku jaksosta. Ja jäi semmonen pieni haikee fiilis, että syksy on nyt alkamas ja kesä on loppu. Ja en tiedä. Meitsi piti kyllä tästä jaksosta. Joo, oli kyllä hyvä jakso. Joo, tällainen oli meidän tommonen viidakkotrilogian käsittelyt. Ja muumijaksot sitten tulee tällä kanavalla tämänkin jälkeen jatkumaan. Toki tosin nyt saattaa tulla vähän pidempi tauko sitten seuraaviin osiin, mutta ne jatkuvat tuttuun tapaan myös niin kuin jatkossakin täällä. Ei siitä, älkää siitä huoliko, kyllä niitä tänne tulee edelleen sopiviin väliajoin. Mutta nämä olivat kuitenkin viidakkojaksot. Jos pidit näistä, niin jätä ihmeessä tykkäys videolle. Ja tilaa myös kanava, jos oot tykännyt näistä muumivideoista. Ja
Näin ollen myös, että missä tuleviakaan muumivideoita tai muitakaan videoita. Ja tilaus myös tukisi paljon mun kanavan toimintaa ja motivoisi mua tekemään videoita paljon. Joten ei siinä. Tämä oli tällä erää tässä. Joten ei muuta kuin ensi videoihin. Se on nyt. Moro. Moro.